ja sieltä aamusakit löysäili vähän ekan pelin, koska miksi ei. Niin. Amerikkana oli vähän innossa, kun voitti ekan peliä tässä pelissä laita kaasu ihan pohjaa. Niin. Asiat tuli jo hyvä peli. Mm. Niin, oli hyvä peli. Otetaan nyt finaali sitten. Joo. Saattoi olla, ettei jaksa. No. No kun äijä pääsi tonniin, pitihän mun tiputtaa se takas tonne. Alle tonnista, että ei oo boostattu.